Moi. Tänään mä kuvaan videota yksin. Haluaisin vikin tulla, jos se tahtoo. Tänään mä käyn kaupassa. Ihan kohta. Siis huomenna mä menen mummumaan. Sunnuntaina mun kummitädille ja maanantaina tiistaina mökille. 8. Mun kummitädillä 9. Ei siis mä 3. 300. Kuunnelkaa mun kaulu. Ei sun laulus mikään. Se meni oikeesti sinne. Sitten pojakin kaikki katoo. Ei sun laulus mikään ihan tommoinen. No pitää sanoa. Sori. Vakkutanssi. Näytätkö mä ihan momolta? Täytyisi olla erilainen nenä. Niin. Jos kato, tossa on noin pieni ohje. Wow. Niin. Se on väärin päin. Kato nyt. Nyt ehkä joku. Tänään mä videon. Tää on mun videoita ja oikeasti mun kanavoita pitää tigata. Muuten käy näin. Oi, eikä mä osaa aina kun mä sanon. Aina. Hiljaa. Oi. Mä kuvaan seuraavan videon yksin. Mä rakastan. Tässä on mun ikävä. Haluatko sä tehdä pelivideota? No vois koittaa. Mitä sä teet sitä pelivideota? En tiedä. Mä haluais pelata. No pitää leikata. Niin aika vaikeeta. Tosi vaikeeta. Nyt mä tein mun videoita ja nyt mä kokeiltaan. Sekin. Onko se sun yksi video valmis? Ehkä. Sitten voisi katsoa. Tekin on sitten mun juhla. Hei hei.